Terve vaan sinne. Mulla oli tämmönen kokeilu lähdössä liikkeelle, josta ajattelin, että mitä jos olisi suomeksi. Ihan 3D-tutoriaalia Aista Blender. En tiedä, onko täällä kysyntää tai mitään ja mitä tästä tulee, mutta tuntuu siltä, että tämä olisi hauska kokeilla. Ja lähdetään siis Blenderia opettelemaan. Versio on tällä hetkellä 2.78 Release Candidate 2, eli ei vielä ihan se virallinen versio, mutta hyvin lähellä jo totuutta. Ja koska me lähdetään liikkeelle ihan perusteista, niin versilla ei ole niin väliä, koska me ei käytetä niitä kaikista uusimpia featureita tässä vielä. Tilanne on se, että me oltaisiin vähän niin kuin ensimmäistä kertaa avattu Blender ja tehdään jotain simppeleitä juttuja, että tämä ohjelma alkaa tulla pikkuhiljaa tutuksi. Tietenkin tämmöisen 3D-softan kanssa tässä on älyttömän monimutkaisia ja featureita löytyy vaikka minkä tekemiseen, mallinnus, animaatio, renderointi, rigaus, jälkikäsittely, videoeditointi, jne. Mutta me lähdetään tekemään ihan semmoinen simppeli palikkamalli tässä aluksi. Ja mä lähden nimenomaan tekemään sillä, että saataisiin vähän niin kuin jotain näkyvillä heti tehtyä. Sen sijaan, että lähtisi vaikka nyt kategorisesti käymään läpi kaikki valikot ja ikkunat ja tällaiset niin kuin toiminnot yksi kerrallaan. Se on kuivakkaa ja tylsää. Niin lähdetään vaan tekemään juttuja. Yritän pitää taas semmoisen niin kuin kivana, hauskana juttuna. Okei. Tässä meillä on tää default-ikkuna. Ja varmaan ensimmäinen juttu, mihin käyttää törmää Blenderin kanssa on se, että kun yrittää vaikka klikata hiiren vasemmalla napilla ja vaikka dragata, niin ei tapahdu oikein mitään. Ei tule semmoista neliövalintaa, ei tule mitään. Itse asiassa niin joo. Default-skenessähän, koska tää on mun vähän niin kuin muokattu aloituskene, mutta default-skenessä meillä on kuutio tässä. Niin tosiaan, jos me haluttaisiin hiiren vasemmalla tehdä valintoja, poistaa valintoja, ei onnistu. Se vaan liikuttaa tuosta ihme kursoria tässä ruudulla. Tää on Blenderin oma tämmönen 3D-kursori. Me varmaan käydään sen käyttöä läpi myöhemmin. Mutta alussa on hyvä tietää, että hiiren oikealla tehdään kaikki valinnat. Itse asiassa alussa on varmaan näkyvillä myöskin valolähde ja kamera. Tosiaan hiiren oikealla valitsen. Jos vähän vahingossa liikuttaa hiirtä samalla, niin se menee tämmöiseen tweak modeen, eli se ottaa tosta kiinni ja liikuttelee sitä. Ja jos on jotain valittuna ja liikuteltavana, niin sä voit tosiaan hiiren oikealla grabata ton tästä, jos sä dragaat, ja hiiren vasemmalla tehdään tämmöiset niin kuin konfirmaatiot, eli se sitten naksahtaa sinne paikalleen hiiren vasemmalla. Mutta joo, käydään tätä 3D-ikkunaa vähän läpi. Ja lähinnä kameran pyöritysliikkeitä, eli hiiren rullalla zoomailee edestakaisin, ja jos me painetaan pohjaa, eli siis hiiren niin kuin keskinappi, dragataan, niin me voidaan kameraa pyöritellä ympäriinsä. Täällä pääsee johonkin asti, eli pystyy katsomaan skeneä eri kulmista tarvittaessa. Eli keskinapilla dragailee, ja sitten kun painaa shiftiä nappiksella, eli shifti pohjaa, ja sitten keskinapilla, niin se panoroi sivuttaa. Eli rullasta zoomi, keskinapista tämmönen kääntely ja shift pohjas keskinappi. Niin panorointi. Mä en nyt ihan varma, onko mä termit hanskassa tässä vaiheessa, mutta mennään nyt näillä toistaiseksi. Ja sitten hiiren oikealla valintoja. Eiks vaan? Hyvä. Ja näin se tästä lähtee liikkeelle. Sitten vastaan liikutuskomentoja.
Mehän nähdään itse asiassa tuossa, kun meillä on esine valittuna, niin sen kohdalla on tämmöiset nuolet eri suuntiin. Ne osoittaa eri 3D-maailman akseleita kohti. Punainen X, Y ja sitten Z on tuo korkeusakseli. Se vähän softasta toiseen vaihtelee, että mikä on milloin mitäkin. Joskus Z-akseli ei ole korkeusakseli, vaan se on vähän niin kuin syvyysakseli. Ja sitten Y on se korkeusakseli. Niitä on vähän eri käytäntöjä. Mutta joo, tosiaan ne nuolet, niin sen sijaan, että ne näyttää myöskin vähän niin kuin tämä ruudukon pohjaviivat, niin me voidaan ottaa hiiren vasemmalla niistä kiinni ja sitten raahata tätä esinettä räkäämällä haluamamme suuntaan. Se toimii jokaisen näistä kolmen nuolen kahvasta, niin sanotusti. Se on yksi tapa liikutella näitä esineitä ja ihan tarkka tapa, koska se menee just niin kuin siihen suuntaan, mikä on tarkasti määritelty tuo akseli. Toinen on painaa näppäimistöltä G-tä. G niin kuin grab. Eli G-tä vaan näpäyttää ja sitten tämä niin kuin tarttuu tähän hiireen ja me voidaan se hiiren vasemmalla sitten napsauttaa kohdalleen. Ja toisin kuin nämä nuolet, jotka menee tietoakselin suuntaan, niin se grabbaus menee vähän niin kuin suhteessa tähän, mikä kuvakulma meillä on kulloisellakin hetkellä käytössä. Että G:stä vaan grabataan. Joo, sitten toinen on skaalaus. Tässä on 3 perusliikutusjuttua. Grabaus, eli vähän kuin translaatio jossain toisessa softissa. Itse asiassa se on Blenderissakin Translate. Ihan hyvä tietää. Jos katsoo tuota vasempaa yläreunaa, että tässä on näillä napeilla voi tehdä samat jutut. Tosin musta se on tosi epäkätevää. Kannattaa opetella käyttää näppäin oikotietä, koska ne on tosi nopeita ja selkeitä. Se on kuitenkin vähän odottaa tää ruudun reunassa ja sitten se niinku hiiri ei ole läheskään siellä päin, missä se objekti on ja niin edespäin. Eli G:stä vaan grabataan. Sitten tässä on myös rotate ja scale. Ne tulee johdonmukaisesti R niin kuin rotate. Ja nekin menee kuvakulman suhteessa. Ja S niin kuin scale. Eli K-muutos. Kyllä. Tässä meillä on peruspakki kasassa, eli grabbaily ja skaalaus ja pyöritys. Siinä on perustoiminnot. Kannattaa vaan jatkuvasti tätäkin videoa katsoessa niin leikkiä tällä Blenderillä ja tehdä näitä juttuja, koska yksi on se, että tästä tulee pikkuhiljaa aika paljon näitä näppäin oikotietä, joita pitää muistaa. Niin ne tulee muistiin kaikista parhaita, jos niitä vaan jatkuvasti hipelöi. Ja sitten on vaikka tämä peruskuvakulman kääntely, niin se kyllä sieltä iskostuu selkärankaa ihan täysin, kunhan sitä vaan tarpeeksi harjaannuttaa. Okei. Nyt me osataan liikutella kamaa. Sitten me haluttaisiin tietysti tehdä tänne skeneen kaikenlaisia objekteja. Mä haluaisin niin kuin default-skenessä on kamera, lamppu ja tämmönen palikka. Niitä voidaan tehdä lisääkin. Täällä on alalaidassa tämmönen valikko, jossa on muutama eri juttu, mutta niin kuin add-valikosta tehdään kaikki uusi juttu. Tuossa pitää hiirtä tässä päällä, niin tuossa monesti näkyy tuo näppäin oikotie kanssa Shift A tässä tapauksessa. Mutta tuosta vaan klikataan ja täällä on sitten kaikki mahdollinen lähtien kaikista just niin kuin lampuista ja fysiikkaan voimakentistä ja niin edespäin. Mutta Mesh-valikossa on noin peruskappaleet oikeastaan. Ja kappaleet on semmoisia hyviä lähtökohtia, mistä kadeen lähden liikkeelle tekemään ihan monimutkaisempaakin objektia mallintamaan. Me pysytään ihan turvallisesti näissä palikoissa aluksi. Täältä löytyy kaikkea vaikka kaikenlaista muotoa. Eli add mesh ja vaikka plane on taso. Uudet esineet muuten sitten aina syntyy tämän meidän oudon 3D-kursorin kohdalle.
Se on hyvä pitää mielessä, että jos sä teet jonkun uuden esineen ja sun kursori onkin jossain ihan muualla, niin sä et näe sitä uutta esinettä, niin sitten vika saattaa olla siinä, että se syntyy kyllä, mutta jonnekin ihan piiloon. Täältä saa tehtyä kaikenlaista. Ja olette ehkä huomannut, että tuossa täällä vasemmassa reunavalikossa, niin kun, jos tämä ei ole hirveästi näkyvillä, niin tämä voi täältä drägätä ylöspäin. Täällä vaihtelee kaikille tieto koko ajan. Ja tämä on semmoinen valikko, että se on aina kytköksissä siihen, mitä me just äsken tehtiin. Se on semmoista kontekstiherkkää toimintoa. Jos me esimerkiksi luodaan uusi esine, joka on vaikka pallo, noin, niin ennen kuin me ollaan tehty mitään muuta, niin täällä on siihen palloon liittyvät valinnat. Tästä voi vielä säätää tämän sijaintia ja mikä tärkeintä, mitä ei voi myöhemmin säätää enää, on tämän vaikkapa segmenttien määrä. Tämä on yksityiskohtataso. Tilanteesta riippuen me saatetaan haluta eri tarkkuudella tämä pallo tänne. Joskus tosi tarkka, joskus vähän vähemmän tarkka. Ja noin. Ja heti kun me tehdään mitä tahansa muuta, no okei, valintaa ei lasketa. Mutta heti kun me lähdetään tekemään jotain muuta, niin se valikko hävii tosta ja sitten se pallo on niin kuin se on. Sitä ei enää samalla tavalla pysty enää muokkaamaan. Sama pätee vaikka jos tämmöisten segmenttivalinnat on näissä tämmöisissä pyöreissä kappaleissa enemmänkin. Ja siinä meillä on tötterö. Niin tässä on tää segmenttivalinta kanssa. Se on vähän eri nimellä riippuen objektista. Tässä puhutaan vertexeistä. Mennään niihin kohta, mutta siis vertoksit on näitä niin kuin yksittäisiä pisteitä objektissa. Siinä on eräänlainen kolminaisuus kanssa 3D-maailmassa, eli vertexit on pisteitä. Sitten tämmöiset viivat tässä välissä on edgejä. Ja tämmöiset kokonaiset 4 tai 3 ja niitä saattaa olla useampi kulmasiakin, niin on polygoneja. Tai faceja. Polygoneja tai faceja. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Ja joku saattaa häiritä siitä, että mä puhun tämmöistä suomi-englantia sekaisin, mutta se on vähän tämän 3D-maailman termistön kirous tai miten sitä haluaa katsoa. Mä luulisin, että tosta on olemassa suomenkielisiäkin nimiä näille kaikille jutuille, mutta ensinnäkin mä en tiedä niitä. Ja toiseksi, jos sä puhut jollekin toiselle 3D-artistille käyttämällä suomennettuja termejä niin kuin extrudaus, eli tämmönen, mitä tässä nyt tehdäänkään, tämmöisen detaljin kohottaminen tuolta, niin onkohan mä joko törmännyt semmoista, että sitä kutsutaan pursotus jossain yhteyksissä. Mutta ei kannata mennä siihen. Kukaan ei ymmärrä, mitä sä selität sen jälkeen enää. Joo. Okei. Nyt me ollaan pyöritelty kameraa, liikuteltu juttuja, pyöritetty, skaalailtu. Tehty kasa uutta kamaa. Voitaisiin tehdä tästä jotain ehkä pikkusen esittäisi jotain. Niin tehdään vaikka semmoinen simppeli panssarivaunu. Otan tätä varten ihan uuden skenen, että file-valikosta. Sentään Blenderissa file-valikko toimii niin kuin muissakin softissa. Koska Blenderi aina välillä saa vähän haukkuja siitä, että se on nyt silloin vähän omat käytännöt. Mutta joo, otetaan tuosta uusi skene. Itse asiassa, että mä saan sit skenestä samanlaisen kuin kaikilla muillakin. Se on suunnilleen tämmönen. Ja sitten vähän kahvia. Tässä kun mä
vielä en kerro teille kovinkaan juurta jaksain tästä käyttöliittymätoiminnasta, niin te saatatte vaikka painaa väärän nappia tai klikata väärään kohtaan ja saada softanne täysin solmuun, niin sitten vaan undottakaa, jos pystytte, tai sitten ottakaa vaan uudestaan skene. Käynnistäkää Blender uudestaan vaikka paremman tiedon puutteessa. Mutta joo, siis meidän piti tehdä panssarivaunu. Niin mä lähtisin sitä ihan vaan niin harjoittelumielessä tekemään tämmöistä palikoista. Että noi äskeiset pyörittely-YMS-taidot vähän paremmin menee selkäytimään. Niin lähdetään ihan tästä laatikosta liikkeelle, mikä tässä on. Niin joo, pari juttua pitää vielä opettaa, mä unohdin käydä ne. Eli siis skaalaus esimerkiksi, jos me aloitetaan tästä tankin runko, niin tämä skaalaus on vielä aika rajattu, kun me halutaan skaalata se niin kuin litteäksi ja tämmöiseksi pitkulaiseksi ja näin. Niin vaihtoehdot tähän on, se mitä itse käytän on, että painan S ja sitten sen jälkeen sen akselin nimeä näppikseltä, minkä suuntaan haluan tässä skaalata. Esimerkiksi jos mä haluan skaalata pystyakselin suuntaan, eli Z-akselin suuntaan, niin mä panen S ja sitten heti perään Z, niin se rajaa tämän skaalauksen pystysuuntaan. Tällä me saadaan muokattua näistä tämmöisiä muitakin kuin eri kokoisia kuutioita. Sama S ja sitten Y. Semmoinen leveyssuuntaa ja X. Eli kokeilkaa ja tehdään tästä tämmönen pitkulainen suorakaide. Tästä tulee tankin runko. Sillä, että se on kivan näköinen teidän mielestä. Tuohon tulee sitten päälle tykkitorni ja sivulle tulee ehkä jotain telaketjustoa tai renkaat tai jotain tämmöistä. Ei sillä niin väliä. Päästä saadaan käytettyä näitä työkaluja. Joo. Niin. Sitten meillä olisi tuossa tankin runko. Tosi kaunis. Sitten tehdään tykkitorni. Niin, mutta jos me halutaan poistaa valinta, niin se on pikanappi, sillä on A. Se on niin kuin deselect tai A. Jos ei ole mitään valittuna, niin se valitsee silloin kaikki. Vähän niin kuin joku Ctrl A muissa softissa. Tai sitten jos on valittuna jotain, niin se poistaa valinnan. Tämä aika monesti tulee käytettyä siitä, että ei haluta, että on mitään valittuna. Joo. Nyt kun me ollaan skaalailtu tää tälleen näppiksellä niin kuin Shift, S ja Z ja niin edespäin, niin ei välttämättä kaikki halua käyttää näppistä koko ajan. Vaikka Blender kyllä kannustaa näppäinaukat ihan kovasti, mutta ei ole pakko. Meillähän on tää tämmönen monisuuntainen nuoli tässä keskellä, josta tosiaan voi tiettyä akselin suuntaan liikutella. Niin meillä on myös alhaalla täällä tämmönen valikko, joka liittyy siihen. Tässä on 4 nappia, ja sitten on globaali, ei mennä siihen, mutta siis nämä napit. Ensinnäkin tässä on tää tuon nimeltään manipulaattori toi juttu. Niin se voi kytkeä päälle ja pois. Jos se häiritsee, niin pois vaan. Ja sitten tässä on se manipulaattorin tyyppi. Että onko se niinku liikutus vai pyöritys vai skaalausmanipulaattori. Kuten näkyy, niin se muuttaa muotoa tuolla. Ja nyt me voidaan esimerkiksi käyttää sitä tähän niinku eri suuntiin skaalauksen laittamiseen. Eikö sitä vaan? Sama juttu rotaationkaan. Tässä pitää olla sitten tarkkana just, että mihin klikkaa hiiren vasemmalla. Klikkaako tuohon vähän niin kuin akselin kohdalle tai tuommoisen renkaan kohdalle, jolloin se sitten valitsee sen käyttöön. Ja sitten toi valkoinen ulkokehä pyörittää sitä sit vähän niin kuin kuvakulman suhteen. Ihan niin kuin me painettaisiin R pelkiltä. Joo, siinä on yksi tapa tehdä juttuja. Sä voit jopa, jos sä haluat, niin Shifti pohjassa klikata tästä valikosta nämä kaikki aktiiviseksi tai siis useammankin. Jolloin nyt sä voit tehdä ihan mitä vaan
tuon manipulaattorin kautta. Siinä on vaan sitten kyse siitä, että tässä on entistäkin tarkempi, että klikkaa just oikeaan kohtaan. Joo, kukin tyylillä. Mä oon opettanut itteni käyttää noita näppäinaukateita niin, että ne tulee ihan katsomatta ja nopeasti. Tässä on tosiaan vaihtoehdot kanssa. Okei. Nyt mä runko, niin tehdäänpäs tykkitorni. Jos meillä on tuo 3D-kursori tuossa keskellä, niin otetaan addi-valikosta mesh ja kube. Tästä tulee uusi esine tuohon. Otetaanko kube? Otetaan sittenkin vaikka sylinteri. Tykkyt on nyt semmosia pyöreitä ainakin jossain vanhoissa tankeissa. Sylinteri. Sitten tuli vähän iso, mutta tää nojutetaan vaan se omalle paikalle tuohon päälle. Varmaan skaalaista vähän pienemmäksi joka suhteessa. Pitäisikö se olla leveä vai kapea? Korkea vai matala? Se on ihan teistä kiinni. Tämä on teidän oma iloinen pieni tankki, niin kuin joku televisiotaidemaalari saattaisi sanoa. Sitten pistän sen tohon kiinni niin, että se koskettaa tai sitten on ainakin tosi lähellä sitä. Voisin laittaa tonne sisäänkin ihan huoletta. Ihan sama. Ehkä nämä on vaan tämmöisiä mun omia neurooseja, että ne ei hirveästi mene toista sisään. Ja varmaan jossain tapauksessa silloin ihan merkitystäkin. Joo, tää voisi vaikka seivata tän skenen kanssa johonkin. File, save, jonnekin vaan. Pitäisikö tästä Blenderin hakemasta näkymästä sanoa jotain? Enpä sano. Täällä on vaan tämmönen oma vähän outo tiedostokäsittelyjärjestelmä. Mutta kyllä tästäkin löytyy niinku valikot ja miten liikutaan valikosta toiseen ja nämä kovalevyt näkyy tossa ja saatte tutkia omin päin sitä. Joo. Muuten, jos toi 3D-kursori on kadoksissa jossain, niin sen saa keskitettyä. Vaikka, olikohan se Object-valikosta ja kohta nimeltä Snap. Shortcutti tähän on Shift S niin kuin Snap ja täällä on nämä kursoriin liittyvät valinnat. Niin mä käytän nyt Cursor to Center, se pistää sen tuon skenen keskellä. Se on aina hyvä lähtökohta uusien objektien tekoon. Eli Object, Snap ja Cursor to, minne sen sitten haluukaan. Se voi vaikka valitun objektin keskelle snapata kanssa. Tai skenen keskelle. Ja täällä on kaikenlaisia valikoita, mutta ei mennä niihin nyt. Okei. No jos me haluttaisiin tehdä tykki tankille, niin eikö sylinteri olisi aika luonteva valinta sillekin. Eli addia vaan, mesh, sylinteri noin. Tää on tietysti väärässä asennos, niin me voitaisiin se pyörittää vaakatasoa, mutta otetaan se eka vähän irti tosta. Ja. Kyllä me voitaisiin se silleen tälleen vaan niinku käsipelillä pyöritellä about oikeaan kohtaan, mutta ei kannata. Me halutaan joskus tehdä ihan tarkasti 90 asteen kulmassakin juttuja, niin mä undotan takaisin. Okei. Tähänkin on taas muutama eri tapa. Se me ainakin tiedetään, että me halutaan pyörittää sitä Y-akselin suuntaan, joka on toi vihreä, niin sen mä tekisin, että R ja sitten Ytä, niin se ei käynyt siihen suuntaan, mihin me ei haluta. Ja sitten tääkin on tästä vähän niinku, että saadaanko me nyt silmämääräisesti se oikein päin. Ei välttämättä. Tähän on tapoja. Yksi tapa on, että sä voit sen asteluvun vaan kirjoittaa näppikseltä tähän. Ja se hyväksyy sen vähän niin kuin, että R, Ytä. Ja sitten näppikseltä vaan 90 siis. Noin. Ja enteri.
Se napsahtaa just siihen. Voidaan pyörittää tätä halutuilla asteluvuilla. Se asteluku, silloin kun mä oon rotatoimassa, niin se näkyy tuossa vasemmalla alareunassa tuolla. Se luku, mihin se on menossa. Ja sitten tähän kun vaan kirjoittaa vaikka 45, niin se on 45 astetta. Näin simppeli se on. Joo, on nyt muitakin tapoja, että tuolla voisi mennä tähän hätään. Me halutaan saada jotain tehtyä. Niin se on vähän vinossa, mä pyöritän toiset 45 astetta. Tai kun mä katson tuonne alas, niin se olisi itse asiassa miinus 45 astetta. Mä voin kirjoittaa sen kanssa. Miinus ja 45, noin. Se on hyvä siinä. Sitten, että me saadaan siitä tommonen pitkän piipun muotoinen nyt, totakin sitä pitäisi skaalata X-akselin suuntaan pitkäksi. Skaalaan sitä vähän kaikkiin suuntiin. Ja sitten heitetään se tonne oikealle kohdalle. Voisi olla vieläkin pidempi. Ja sitten musta näyttäisi kivalta, jos tää koko höskä olisi vähän taaempana. Niin joo, muuten Shift-pohjassa voi valita useampia juttuja. Kätevämpää liikutella vaikka näitä yhtenä kappaleena. No. Tää on ehkä selkeästi joku, en tiedä, tykistövähiä. Onko niistä tämmöiset piivut? Joo. Sen monimutkaisemmaksi vielä menemättä, niin meillä on laatikko ja pari tuommoista sylinteriä tossa. Okei. Kohta voisi käsitellä tuon esineiden kopioimisen, koska me tullaan tekemään tähän rengas, tai oikeastaan hirveästi renkaita. Se on aika kätevää tehdä yksi rengas valmiiksi ja sitten kopioida se ympäriinsä. Okei. Tehdään yksi kuitenkin aluksi. Mä taas näppään ton kursorin keskellä. Teen sylinterin. Mä käytän tuota add-valikkoa Shift-A:lla, niin sitten se vaan ilmestyy tuohon hiiren kohdalle. Add mesh ja cylinder. Se on hyvä siinä. Tai siis tietenkään ei ole. Siirretään se muualle siitä. Pyörittelen sitä X-akselin suuntaan RX-näppikseltä. Ja sitten tähän kirjoitan taas 90. Se on oikea päin. Se on vähän paksu. Skaalataan Y-akselin suuntaan SY. Sitten vaan yleisesti vaan pienemmäksi. Nyt mä sitten grabään sen ja liikuttelen sen tonne, minne se haluaa menevän. Tankissa on tietenkin telaketjut, mutta musta tuntuu, että se on vähän liian monimutkainen juttu näin alkuun vielä tehtäväksi. Niin meidän tankissa nyt tämmöiset rengasrivistöt vain. Joo. Wow. Vähän oli kahvi jo jäähtynyt. Joo, kopiointi. Siinä missä muutkin softat, niin nykyään Blenderissäkin voi ihan kauhean myönnytys siis käyttää Ctrl-C ja Ctrl-V copypastetusta. Että jos me tästä otetaan Ctrl-C, tuollakin lukee, että se meni pastebufferiin, sitten Ctrl-V, niin se pastettaa meille uuden renkaan ja se tuli samaan kohtaan, missä se aikaisempikin rengas on. Eli nyt mulla on tuossa samassa kohdassa 2 kappaletta. Me voidaan se toinen liikuttaa pois siitä. Ja huomata, että nyt siellä ei ole kuin 1. Eli copy-pastetus toimi noin. Toinen vaihtoehto siinä, että säästää yhden klikkauksen vähemmän, on painaa Shift-D:tä
Sen komennon nimi on duplicate, shift D. Ja se mikä se tekee, että se pastaa saman tien kopion tosta ilman mitään Ctrl-C, Ctrl-V kaksoisklikkauksia. Ja se pistää sen meidän niin kuin käteen tälleen liikutusmoodissa valmiiksi. Eli jos meillä on valinta, niin Shift D, niin Duplicate, ja sitten meillä on tässä kopio. Voidaan jatkaa tätä loputtomiin. Tai kopioida useampia esineitä kerralla. Tai Shift D ja sitten painaa heti skaalausmoodiin. Whatever. Tärkeintä muistaa, että se on Shift D eli Duplicate. Mä nyt kyllä poistan noin tosta. Joten mä haluaisin aika paljon renkaita tehdä. Niin duplicate vaan ja mä voin vaikka painaa X niin se liikutus snappääntyy tuohon X-akseliin. Olisi tapoja tehdä tää tieteellisen tarkasti saamalla noin vaikka täysin tasavälein nämä renkaat tähän. Mutta mä nyt kopioin niinku yhden about kohdalle ja sit kopioinkin noin molemmat. Sitten taas valitsen nämä uudestaan ja kopioin ne kaikki X-akselin suuntaan. Noin. Sitten se on nyt aika tasaisen rivistö. Vähän näitä tuli liikaa, poistetaan ylimääräiset. Ja Shifti pohjassa valitaan ja pistetään ne vähän kivempaan paikkaan. No niin, siinä me ollaan kopioitu renkaat. Duplikkoimista kandee leikkiä, se on kivaa. Se jää paremmin mieleen. Tässä meillä olisikin ihan sikana tykkitorneja. Just because we can. Mun mielestä koskaan ei ole tarpeeksi tulivoimaa. Noniin. Joo. Sitten, koska on duplikoimisesta puhe, niin on syytä käydä läpi myös instanssointi. Vai pitäisikö? Sitten meidän pitäisi käydä myös edit-moodi läpi. No se on nopeasti alustettu se edit-moodi. Nythän me vaan käsitellään tämmöisiä kokonaisia palikoita ja kappaleita, jotka ainoa mitä me tehdään näillä skaalataan ilmoittaa testasta niillä mitään oikeita muutoksia. Tavallaan. Edit-moodi on se, missä me sitten muokataan noita objekteja. Edit-moodi pääsee tabilla. Näin. Ja sieltä pois päästään myös tabilla. Ja yleensä on aika helppo nähdä, ollaanko me siellä vai ei siitä, että tähän tulee nämä vertexit näkyviin. Noin niinku wireframe-grafiikat tulee tähän päälle, noin viivat. Joo. Vain täällä object-moodissa voidaan kätevästi liikutella tätä koko esinettä. Edit-moodissa, valitaan näitä komponentteja täältä ja näitä voi sitten liikutella ja skaalailla ja pyöritellä. Jos me halutaan just niinku muokata tämän esineen muotoa tai tehdä tähän ihan niinku jotkut lähtee vaan planeista liikkeelle ja sitten kohta niillä on mallinnettuna kokonaan ihmisen pää. Niin tässä voidaan tehdä tästä tornista tämmönen tosi moderni. Semmoinen, että vihollinen ei tunnista sitä tankiksi ja se ei katso sitä uhaksi. Noniin, hyvä. Niin, noin. Meidän päämäärä oli tämän kopioinnin kautta tutustua instanssointiin, joten tämä edit-moodi liittyy lähinnä siihen. Me saadaan instanssoinnilla linkittyä kappaleita toisiinsa. Esimerkiksi jos me halutaan katsoa, että okei, tuo määrä renkaita on hyvä, ne on hyvällä välimatkalla toisistaan ja sitten me vasta haluttaisiin lähteä niin kuin vasta tekemään siitä kunnolla renkaan näköisen. Niin instanssointi tekee sen, että me saadaan nämä kaikki näistä on vähän niin kuin kopioita samasta esineestä. Ja jos me muokataan yhtä, niin ne kaikki muokkautuu. Niin tutorialin
tarpeisiin mä poistan noin nyt tosta. Ja tehdään tää kopiointi, eli duplicate taas uudestaan, mutta tehdään se instansoimalla. Itse asiassa Blender kutsuu sitä nimellä duplicate linked, mutta kaikki 3D-artistit tietää, että instansointiahan se on. Me nähdään tästä tuo shortcut, joka on Alt-D, eli siis duplikaatti, perus normaali kopio on Shift-D, mutta sitten kun me käytetäänkin Alttia, niin siitä tulee linkattu duplikaatti, eli siis instanssi. Mä teen tästä muuten täsmälleen samalla tavalla kuin äskenkin. Mä vaan niinku Alt-D:llä kopioin sen. Muuten se toimii ihan kuin duplicate. Pitää vaan muistaa kumpaa nappia paino. Eli siis mä teen samalla tavalla, eli mä valitsen nää tästä vaan kaikki lisää. Ja teen tästä rivistön akselisuuntaan. Noin. Ja kaikki näyttää ihan samalta kuin ennenkin. Mutta mä tiedän, että ne on instansseja. On ehkä jotain mahdollisuuksia myöskin tietää se muuten kuin vaan muistamalla, mutta mennään nyt tällä. Tästä päästään siihen, että jos me halutaan nyt editoida edit-moodissa, eli mennään tabista edit-moodiin, niin kuin tätä reunimaista, niin me huomataan, että se tavallaan highlighttautuu noille kaikille. Mutta me ei silti voida tehdä valintoja näissä muissa, että se on vaan tämä niin sanottu alkuperäiskappale, joka on relevantti. Niin tässä kun me tehdään muutoksia, niin nähdään, että ne päivittyy noihin kaikki. Siis yhtä hyvin me voitaisiin vaan tehdä yksi rengas valmiiksi ja sitten vasta kopioida sitä tuonne muualle. Tässä me nähdään niin se kokonaisuus. Tämä on kivaa siitä syystä. Ja tietenkin, jos sulla on paljon samanlaisia esineitä, vaikka sulla on tämän tankin runko, ja sitten siinä on vaikka ruuveja tai pultteja niin kuin ihan tolkuton määrä. Leikitään meillä olisi. Tässä on meidän ruuvi. Se on tässä rungon reunassa. Niin kyse on myös siitä, että jos me halutaan niin kuin huomata myöhemmin, että ahaa, että itse se olisikin hyvä olla vähän erinäköinen se pultti. Niin jos me oltiin viisaasti tehty kaikki instansseilla, eli tästä mä kanssa kopioin Alt-D:llä vaan näitä tuonne pidemmälle. Jos me oltaisiin tehty se alun perinkin instansseilla, niin sitten siinä ei ole mitään. Se on vaan otat yhdestä kiinni ja muokkaat ja muutos päivittyy kaikkialla. Okei, siinä meillä on pultti. Mutta me haluttaisikin, että se olisi tosi hassun muotoinen. Nyt ei mikään ongelma. Ne muuttuu kaikki. Joo, mutta okei, siinä oli varmaan instansseista ihan tarpeeksi selitystä. Mä nyt pahoittelen tämän tankin rumuutta. Sillä ei nyt enää voi mitään. Sitten mä haluttaisiin renkaa tietenkin toiselle puolelle kanssa, niin mä valitsisin noin. Ja koska ne on valmiiksi instansseja, niin jatketaan instanssoimalla eli Alt-D:tä. Ja eli nämä sitten meille tulee käteen. Ne heitetään ne Y-akselin suuntaan liikkumaan painamalla Y:tä. Ja pistetään oikein tuonne maastoon, lähimaastoon. Ja sitten mä vaan tosta dragaan ne vaikka tonne suunnilleen kohdalle. Noin. Jos mä oltais oikein tarkkoja, niin meidän ehkä pitäisi pyöräyttää nämä vielä ympäri, koska ne on nyt samoin päin kuin nuo toiset renkaat. Et jos tässä olisi jonkinlainen keskiö ja muuta, niin se keskiö osoittaisi nyt tuonne tankin sisäänpäin. Tästä voi vaikka rotatoida ympäri. Painan siis R ja Z. Ja sitten kirjoitan tähän 180. Ne pyörähtää just oikein verran. Sitä mä en ole varma, että onko ne ihan samassa kohdassa. Ei ne ihan samassa kohdassa, kun vertaa tästä. Ja oikeastaan niitä pitäisi vähän niinku pistua pikkusen nykästä eteenpäin. Vai pitäisikö? Okei, mutta
Tässä on nyt vähän reilu puoli tuntia kikkailtu. Mä luulen, että mä en nyt mettään pidemmällä. Tää on muutenkin liian hitaasti käyty nää asiat tai jotain. Mitä me tehtiin? Me opettiin valitsee kamaa. Shift-pohjassa valita useampia juttuja. Opettiin grabaamaan G:stä ja muutenkin pyörittelee ja skaalaamaan juttuja. Me opittiin tekemään se tietyn akselin suuntaan ihan vaan painamalla sen akselin nimeä näppikseltä, vaikka X tai Y. Me opittiin nyt alustavasti, mikä on edit-moodi. Tuolla sitten myöhemmin kyllä tehdään vaikka mitä. Jotta sinne pääs tabista sisään ja ulos. Me opittiin kopioimaan juttuja, duplikeittaamaan niitä Shift-D:llä. Tai sitten me opittiin instansoimaan niitä Alt-D:llä. Tosiaan huomattiin, että ne jotka on toisistaan instansseja, niin ne on samaa perhettä. Voisiko joskus vähän paremmin selittää, mikä oikeastaan on edit ja object modin ero. Se joko tulee itsestään selväksi jossain välissä tai sitten se vaatii vähän selvennystä. Me opittiin tosiaan tuo näppäimistä inputti näihin pyöritysmääriin. Että me saadaan tarkasti ja suorissa kulmissa vaikka tehtyjä juttuja. Totta kai me opettiin tää niinku kameran pyörittely. Kameran pyörittelyssäkin tulee koko ajan paremmaksi ja paremmaksi. Mutta okei. Mä ehkä lopettaisin tän näillä näkymin tähän. Katsotaan, ottaako tämä tuulta alleensa vai tuntuuko tää siltä, että olisi kiva jatkaa. Okei. Moikka!